Kuka se täältä tuli? Nassi sitä taas tuli kaikkien Suomen lasten iloksi. Oi kun Nassi se tästä on kiva tulla taas pitämään tätä jumalattoman pitkää puolituksesta teille kaikille kotiamme pikku nassukoille. Niin, hei Leevi, ja Valtteri siellä. Tällä kertaa Nassiselällä on niin hauska ilouutinen tää heti kärkeen teille pikku mussukat. Et Nassen setä haluun päästää se pitkän nauran tähän näin. Huomaatko Nassen sedässä jotain uutta? Mitä? Huomaaks Mikko sieltä tai Leevi tai Laura, No kun Nassen setä on tällä kertaa harvinaisen selvin päin. Nassi setä pysyy pystyssä tällä kertaa. Ilman sitä karttateli. Nassi setä oli sillä hassukurisesti viime kerralla sidottu. Semmoista pikku hauskaa Nassi sedällä tässä heti kärkeenä. Mutta... Nasse setä on toisaalta hyvin vihainen teille pikku mussukat. Te olette taas lähetellyt Nassen sedälle niitä kaikenlaisia piirustuksia. Eihän niissä ole siis mitään tolkkua. Katsokaa nyt esimerkiksi vaikka tätäkin päristä. Tämä on piirrellyt Siiri 3 vuotta Jakomäestä. Hyvin. Kyllähän Nassi setä jotenkin sen ymmärtää, jos pää on tämmönen pikkusen pahkurainen etenkin jos on käytetty mallina lähiomaisia. Mutta mitkä helvetin reijät tässä on keskellä? Pystyykö Siiri selittää, mitkä nämä reijät? Jos se tahtoo esittää nenää, niin olispas hauska tietää, miten pikku Siiri 3 vuotta pyyhkii nenää. Pahkuraa. Tai mitä pystyy, mistä saa nenäliinalla siististi kiinni. Asa se on hyvin vihainen! Erittäin vihainen tämmöisestä epäsiisteydestä, ettei viititä edes nenää piirtää. Saati sitten niistäisi. Ai, onks pikku Siiri 3 vuotta mahdollisesti sitä mieltä, että antaa valua vaan? Ja se siihen sitä ajan kanssa kuivaa niinkin. Ja hakataan sitten ennen joulua vasaralla ja taltalla kuori pois, että nähdään minkälainen kersa se sieltä kannen alta sitten ilmestyykään. Niinkö? Minkälainen pärstä se siellä olikaan, niin? Pikku Siiri! Nasse setä on nyt hyvin vihainen sinulle. Oho. Toi lapset, Nasse sedältä aukes kengän nauha Nasse sedä köyssä. Alla. Tuokion kuluttua Nasse setä tulee takaisin ja sitten Nasse sedän semmonen iloinen musiikkivartti alkaa. Noi, hei.